FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä. Liverpoolin keskikenttäpelaaja Emre Can jouduttiin ottamaan vaihtoon jo ensimmäisellä puoliajalla Watford-voitossa. Manageri Jurgen Klopp myönsi, että Can otettiin vaihtoon pienen vamman takia, lue otteluraportti tästä, selkävamma. Hän ei usko, enkä minä usko, että se on vakavaa, mutta se oli silti sen verran vakavaa, ettei hän voinut jatkaa, Klopp sanoi pelin jälkeen ja avasi vammaa tarkemmin, se oli yksi puskutilanne ja ehkä vamma tuli, koska oli niin kylmä. Se on lihasjuttu, mutta sen ei pitäisi olla niin vakavaa ja hän luultavasti lähtee maajoukkueen mukaan ja saa siellä hoitoa. Liverpool jatkaa pelejä Valioliigassa vasta 2 viikon kuluttua maajoukkuetauon jälkeen. Mestarien liigan puolivälierä Manchester Cityä häämöttää jo reilun parin viikon päässä, hänellä oli samaa ongelmaa viikolla. Annoimme hänelle yhden vapaapäivän lisää kuntoutuakseen, mutta hän oli sitä mieltä, että selkä toimii ja hän harjoitteli normaalisti eilen, perjantaina, manageri jatkoi. Klopp myös kertoi päivitystä hyökkäävän keskikenttäpelaaja Adam Lallanan tilanteeseen, jos tänään olisi ollut kauden viimeinen ottelu, Adam olisi voinut pelata, mutta ei ollut, joten annamme hänen kuntoutua rauhassa. Puhuin Gareth Southgaten kanssa ja Adam puhui hänen kanssaan. Se on selvää, että Adam on 100-prosenttisessa kunnossa maajoukkueeseen, Klopp sanoi, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.